Terve. Onks teillä bonuskorttia? Ei vitsi, mulla taisi just jäädä toiseen laukkuun. Onks teillä ykkösbonuskorttia? Ei. Ei oo. Onko kakkosbonuskorttia? Mikä se semmonen on? Mä en tiedä. Onks teillä plussakorttia? Käyks teillä muka plussakortti? Ei. No miksi te sitten kysytte? Onks teillä se pins? Missä semmonen pins-kortti käy? Sivassa. Mut eihän tää oo Siva. Ei niin, mut jos te menette myöhemmin Sivaan, ne kysyy siellä sitä sitten, että... Ootteks te asiakasomistaja? En. En ole asiakasomistaja. Laitetaanko pakasteet pieneen pussiin? Mitkä pakasteet? Lotto, jokeri, keno, naapuritarvonta. Meillä on ihan kivat naapurit. Onks teillä puujalka, sepelvaltimotauti tai lasisilmä? Lasisilmällä kerätään bonuksia, sillä saa alennusta. No ei satu olemaan nyt lasisilmää, että... Pyristetäänkö seuraavaan euroon hyvän tekeväisyyttä varten? No vaikka. Okei. Okay. Lastensairaalalle vai kissojen katastrofille? Ihan sama. Kissoille. Käteinen vai luotto? Visalla. Onks teillä Visa, Mastercard, American Express, Discover, Diners Club, Club Pro 5, $5? Siis Visalla. Visalla maksan, sanoin jo. Visa. Visa Electron, Visa Gold, Visa Platinum Gold, Visa Premium Gold vai Visa Gold Gold vai Golden Platina? Kuule, tää on ihan vaan Visa! Voi hyvä jumala sentään. Allah, Jahve, Zeus, Aphrodite, Hermaphrodite. Siis mitä täällä tapahtuu? Kiristääkö teillä jalkoja? Ei, mutta hermoja kiristää. Haluaisitteko nostaa niitä ylös? En haluaisi. Ja ei ole. Mulla ei ole mitään plussakorttia eikä bonuskorttia eikä mitään. Voinko nyt vaan maksaa nämä? Minulla on Visa-kortti. Voinko maksaa nämä ostokset? Rouva on hyvä ja puhaltaa sitten ihan reippaasti tähän. Ja ihan nollaa se näyttää, että hyvää päivän jatkoa. Kuule sitä samaa sulle. Me emme luovuta ennen kuin saamme sieusi.